Rakkaat ystävät, tervetuloa uuden Tero ja Lissupodin pariin. Jakso numero kuusi. Kyllä, ja täällä Lissu. Täällä Tero. <laughs> jos, jos, Oi, ette <laughs> jos, ette tunnista äänestä. Alku. jos ette tunnista äänestä, niin täällä on Tero. Hyvä. Hei, totta, tosiaan meidän podcastin kuudes jakso ja tänään alku jälkeen mennään vähän liikunnan aloittamiseen, niin? Joo mutta ennen kuin me mennään siihen, niin mä haluan lissu kysyä sulta, että miten sulla menee? Aa, tosi väsyneesti. Mikä väsyttää? Elämä? No ei, kun kipeä lapsi väsyttää mua. No mutta hän on nyt nukkumassa. No hän nyt nukkuu, mutta tavallaan se huoli. Niin. Kun on lapsi sairaana ja sitten sun täytyy häntä hoitaa ja katsoa, että kaikki menee hyvin ja sitten samalla stressaa, kun on omia töitäkin hoidettavana sama juttu, sama niin, itsellä. Se vähän masentaa, väsyttää ja musertaa sielua. Ei käytetä B sanaa vittuuttaa. Ei käytetä. No ei, se ei kyllä tullut mun mieleen. Ei. Joo, tosiaan meillä on tänään sellainen tilanne, että taimi on nyt toista päivää vähän kipeänä. Eletään siis hiihtolomaa tässä ja meillä olisi molemmilla oikeasti töitä ja me ollaan molemmat siis yrittäjiä. Minä sisällön tuottajana ja Lisbeth eli Lissu Arturi Kampaamo mogulina. Älä käytä siis tuota Se on aivan mogulia. ihana. Ihan siis kauhean. sä moguli. Se ei ole mitenkään naisellinen termi. No ei olekaan, mutta kunhan vähän. Kampaamo, mikä, prinsessa. Mm. No mutta siitä tulee vähän mun mielestä semmoinen, se on kauhean vakuuttava. Mikä sun titteli on? Kampaamo prinsessa. Mitä <laughs> vitsi? Mitäs kun mä teen IGC oman ikkensä. Niin. Kampaamo prinsessa. Kampaamo prinsessa. Onkohan asia sellainen? varmaan ei ole, mutta joka tapauksessa niin tämmöinen keissi meillä on ja kun me ollaan yrittäjiä, niin tämä on meille niin sanottu nolla euroa päivä. Me ei saada oikein kumpikaan mitään tehtyä, vaikka me ollaan vähän vuoroteltu sitä, että mä tein tuossa aamulla, mulla oli palaveri, sitten Taimi katteli telkkari, sitten mä huomasin että Lissu on hävinnyt myös yläkertaan tekemään töitä, ja sitten Lissu oli yläkerrassa tekemässä töitä, ja minä olin sitten Taimin kanssa alakerrassa ja vähän siinä sivussa jotain näppäsin. Mutta haastavia päiviä, onneksi näitä nyt ei loppujen lopuksi vuoden sisällä ihan hirveän monta ole. No pääasia, ei. että Taimi tulisi kuntoon. No se on tärkeintä ja aina pakka menee sekaisin. Ei ole oikeita ajankohtaa sairastaa. Ei ole. Mutta niin, muuten, miten muuten menee, jos ei lasketa tätä episodia tässä nyt parin päivän sisältä? Siis muuten menee hyvin. Hmm. Mulla on niin kuin pitkän ajan turhautuminen. On nyt niin kuin loppu tänään. Okei. Okay. Mä sain vihdoin viimein yhden ohjelmiston käyttöön, niin mä oon tosi innoissa, niin mä haluaisin koko ajan hakkaa sitä, mutta nyt musta tuntuu, että mä oon jo vähän täynnä sitä. Anteeksi, hakkaa? Siis niin. <laughs> siis on, on, puhutaanko <laughs> siis me siitä? Siis hakkaa konetta, niin. tiedätkö semmoisen huoneen, että kun jengi, siellä on niin kama ja jengi menee pesismailalla hakkaa paskaksi kaikkea, ne pu mm. purkaa niin aggressioita. Onko sulla sama? No niin kuin turhautumisen purkaaminen. Niin. Niin. siihen, että mulla on kädet syyhyä, että mä saan tehdä sitä. Mutta mä oon tänään jo kaksi-kolme tuntia tehnyt sitä aika intensiivisesti. Se on Ja mallilla. sitten siinä on paljon uutta, koska se on ihan uusi juttu mulle. Tämä on, koska jengi kiinnostaa, niin tämä on kirjanpito-ohjelma, niin? On, kyllä. Niin, niin, tota, joo. niin sitten aivot solmussa sitä nyt on opiskelusta ohjelmaa. Kyllä. Saanko puhua taas omasta puolestani vähän, miten on mennyt viime aikoina? No, anna tulla. edellisessä jaksossa mä puhuin mun koomasta tuon Lontoon reissun jälkeen, kun oli, oli pari päivää vähän depistä siitä, että ei vitsi, on huono ihminen ja näin, mutta niin se menee aina. Se unohtuu ja sitten sitä niin jotenkin pääsee asioiden yli ja miettii laittaa mittasuhteisiin. Asiat on tällä hetkellä hyvin ja mulle järjestettiin aivan ihana päivä viime sunnuntaina, eli mä sain joululahjaksi Lissulta tämmöisen treffipäivän ja me lähdettiin sitä sunnuntaina sitten viettämään. Ja vaikka se reissu ei lähtenyt niin fiiliksissä. mä olin nukkunut vähän huonosti lauantai ja sunnuntain välisen yön. Ja sitten kun on tommonen niin kuin päivä, mitä niin kuin molemmat varmaan niin kuin lataa odotuksia. Niin, minä lataan pääsen toteuttaa silleen, niin niin. että et vitset mitkä fiilikset sulla on, onko iloinen, ja onko sulla millä tuulella sä oot ja kaikkea, niin joo, jatka niin. vaan. Niin sitten se päivä lähti silleen, että yhtäkkiä meillä oli ihan hirveä kiire. Ja me käytiin tämmöistä debattia. No sanotaanko, että se oli yksipuolinen keskustelu siitä, että mä, mä, kerroin näin Lissulle, että Lissu, miten tu on mahdollista, että meillä on aamulla kaksi-kolme tuntia aikaa, että sä tyyliin puolella palleihin. Ja sitten kun tulee lähtö, niin meillä on ihan sikakiire. kiire, sit, sit ajellaan tuolla punaisia päin ja, anteeksi polista, Vähän vanhoilla vihreillä, mutta siis että, että sit tulee niin kuin mega kiire, että mikä on se juttu, että miksi ei voi aamulla siinä kohdassa aikaa niin huolellisesti rauhassa valmistautua. Niin. Ja sen takia mä olin vähän niinku hermoreunassa, mutta tota, meidän päivä alkoi siitä, että me mentiin autolla paloheinään, käytiin paloheinässä hiihtämässä, paloheinästä siirryttiin sitten valoho. Anteeksi, anteeksi. Tähän on ryhmä, sikailuryhmä. että rehellinen röyhtäs. Mutta sitten mentiin valohotelliin ja siellä oli aivan ihana tämmöinen spa-osasto, mihin mut vietiin. Siellä oli saunat, oli ulkoporealtaat, ulkosauna tai semmoinen niinku siellä terassilla oli semmoinen kiva sauna, ihanat maisemat. Siellä köllöteltiin puolitoista tuntia ja Vieläkin oli vähän silleen, että no joo, kyllä tämä ehkä tästä lähtee. Sitten tuli se juttu, mikä oli koko päivän niin kuin, kääntäjä. Se käänti mun mielen täysin. Me mentiin elokuviin. Mä rakastan käydä elokuvissa. Me mentiin katsoa Luottomies. Ihan älyttömän hauska mä elokuva. mä tosi hyvään teatterin. Itiksen finkino. Joo. Mä tietenkin nauratti itteni tää, että mä varaan Itiksen Finkinosta mut meidän siis, Siis itse teatteri aivan huippu. Olen no käynyt siinä salissa kaksi kertaa ja kaksi hyvää leffaa katsomassa. Niin. Mulla on niin kuin hyvä fiilis sitä paikkaa kohta. Unohdetaan siis, se itis no ympärillä Ja tota hyvä leffa, hyvä mieli. Sitten tota, mentiin sen jälkeen syömään. Käytiin syömässä vähän nepalilaista. Mä tykkään nepalilaisesta ruuasta. Käytiin syömässä ne. Sitten tultiin kämpille. Vähän aikaa katseltiin siinä telkkariin ja sitten käytiin nukkuu ja arvaa mitä. Nukuttiin heräämättä molemmat koko yö, yli kahdeksan tuntia. Sitten aamulla sille herättiin niin kuin kahdeksalta. About. Mm. Et, ei vitsi, tältäkö se tuntuu, kun että se nukkunut putkeen. Poistui semmonen niin reiban lasien tietty semmonen niin kuin Tiedetä, kun katsot reibaneiden mm. läpi, niin maailma näyttää vähän semmoiselta sumuselta. Niin, kohta ollaan kyllä takaisin lähtöpisteessä. Niin. Viime yö ja. oli vähän hassardi, kun taimi oli... vähän. Oli kuva kuume ja kipeeni. Niin. Se oli pieni hasardos. Mutta tota, sitten aamupalalle siitä. Mä tykkään hotellin aamupaloista, vaikka ei ollut aivan timanttinen, mutta silti. Ja sitten tullaan kotiin hyvin rentoutuneena ja mennään mummilta hakemaan taimini. Taimi on Meid, Ar lats. Arki tuli silleen, Samantien niinku, silleen niinku suoraan kasvoihin, joo, joo. Ja silleen <laughs> kaikki nollaantui, kaikki, <laughs> kaikki ja relaksit ja kaikki. Ja, ja silleen vaikka käännä toisen posken, mm. niin tuli läpsy myös sinne. Tuli sinnekin läpsy, joo. Hei, voiko sinun palaa tähän, kun mä sanoin, että niin itis. Mä tarkoitin tällä itis -kommentilla sitä, että se on mulle niin arkinen paikka. Niin se tuntui musta tosi tylsältä vielä treffeille silleen, että mä vien Teron itikseen. Katso elokuvaa, kun se on ollut mulle niin arkinen. Mä oon koko lapsuuden tyyliin hengannut itiksessä. Lissu on ollut itiksen röökijengeissä. No. Niin. No. No. <laughs> no, niin. Puhutaan asioista niiden omilla nimillä. Minäkin olen asunut Itä-Helsingissä neljä vuotta. Ja olen myös pyörinyt Itä-Helsingissä ja Itä Itäkeskuksessa Ei. ylipäätänsä. Mutta en mä tiedä... Jos ajattelee näin, että Itä-Helsinki on vähän semmoinen, no joo, niin sitten se on ei ehkä mä, vaikea ei paikka. Tulleen, mutta... Ei, en ei mä tolleen sitä ajatellut. Mä vaan siis silleen, kun musta tuntui tosi pöhköltä mun mielestä viedä sut reffereille semmoiseen paikkaan, mikä mulle on ollut niin kuin tosi arkinen. Mm. Tai niinku, eihän siinä mitään semmoista glamouria ollut. Kuitenkin mä ajattelen, että reffit pitäisi olla semmoisia niinku, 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 niinku glamouria. Tai miten mä niinku itse haluaisin. Tai en mä niinku, ois itse ehkä halunnut, että sä olisit vienyt muut leffaan että jos sä mulle vaikka kerkäisit treffit, niin Tuohon sitten... Järvenpää, Studio 1, 2, 3, se. Niin, niin mä en olisi arvostanut kauheasti sitä, että sä olisit vienyt mut jonnekin elokuviin tai jonnekin hittämään. Mutta miksi sä veit mut sit no, siinä, kun mä ajattelin, ajat... että sä tykkäät siitä. Itäkeskuksesta. Ei, kun sit elokuvasta. Niin, no ja, elokuvasta. Niin, ja sitten mä ajattelin, että tykkäät sportata. Ja sitten sit, sit, sit mä ajattelin, että vähän niin kuin jotain mullekin ne kylpy... Hetkinen, hetkinen. Palataan vähän taakse... ne... Palataan taaksepäin. Saunnat palataan taaksepäin. No. Sä lähit nyt pois tosta. Mistä? Et sä et olisi arvostanut, jos mä olisin vienyt sut itikseen elokuviin. Niin en mä välttämättä, jos on ollut yllätystreffit. Niin, niin. niin, voi olla, että mä en välttämättä. Mä olisin ehkä odottanut. Mä olisin varmaan ladannut niin mut kovat miksi sä odotukset? veit mut sinne? Enhän mäkään niinku, eihän itiskään ole mulle semmoinen että niinku, wow, <coughs> itäkeskus. Hei, itäkeskus, wow. Mutta sä, sä, veit mut sinne. Niin vein, kun se Ja sit helppo. sä itse sanot toisessa lauseessa, että en olisi kyllä henkilökohtaisesti arvostanut niin, yhtään. Mutta kun, mutta kun se oli Ei minä, jumala. etkä sinä. Niin. Onko niin. mä jotenkin vähemmän arvokkaampi kuin sinä? Ei, se kyse on ollut siitä. En mä nyt niin sanonut. Niin se tolleen vääristit tänä asian. En mä vääristänyt, mutta kun tuo juttu oli vähän semmoinen, että sä veit mut itikseen ja sitten toisessa lauseessa sanot, että sä et olisi arvostanut, jos mä olisin vienyt sut sinne itikseen niin siitä tulee vähän silleen, että no miksi sä veit mut itikseen? Miksi me ei menty vaikka, tiedät sä niinku, kuin, onko sellossa elokuvateatteri? Ei, tai mutta se olisi aika kaukana ajaa sieltä meidän Aa, siis niinku helppoutta. No totta kai, emme nyt ajatella, että me tunti lähdetään ajelemaan jonnekin. No niin, no joo. Ei tästä nyt sen oli kuitenkin aikataulu. Miksi me ei menty tuohon Järvenpää Studio 1, 2, 3? No, mitä hitsemme sinne asti oltaisiin ajettu? No, ja tultu tähän kotiin yöksi. No eihän siinä ole mitään ideaa. No ei ole. No joo, hei, mennään eteenpäin. Joka tapauksessa päivä oli tosi kiva, ja mun Instagramissa siniverkkarimies löytyy siitä semmonen lyhkäinen reels. Oli kiva päivä. Niin, niin ja sitten okei, sitten sit, sit, sit voiko me vielä vähän? No. Toki sitten mulla oli jotenkin niinku budjetti, en mä nyt voin yhtä, kun äkkiä tuommoiseen yhteen päivään sä vois laittanut vaikka 500 euroa. Helposti 5 tonniikin. No niin, niin. Niin sitten jos sulla on semmoinen tietty budjetti silleen, niinku, että no, et se niinku, pitäisi olla jossain tämmöisessä huijakoilla, niin sitten sit se vähän rajaa sitä ohjelmaa, että en mä nyt voinut käydä viemään Suomiin kuuma kuumaailmapalloilulle. Ei, ei, ei. En mä semmoista odottanut. Tai jonnekin niin lasku Tämä oli kiva päivä, ja se olisi ollut ilman tota sun... No, en mä nyt olisi itse hirveästi arvostanut itistä <coughs> kommenttiin, niin, niin, mä en olisi miettinyt sitä ollenkaan, niin, mut nyt mä jäin miettimään. Mutta kun tämä tä oli mulle tämmöinen niinku omaan tunnon tuska siis siitä. Okei. Okay. Niin no mä, nyt, nyt mm. niinku, mä halusin nyt, purkaa tämän asian, että se mä halusin jutella tämän läpi, että se ei nyt enää vaivaa mua, koska mua on vaivannut tämä asia. Okay. Niin, niin, sitten mä avaiduin niinku avauduin tässä sen, Niinku jutun, että mä koin sen silleen ja sitten mä toivon, että sä et kokenut sitä niin ja sitten se oli hyvä, että sä et sit kokenutkaan sitä niin, niin, niin mulla on nyt hyvä mieli. Mutta et silleen niin ilman tätä podia uskaltanut kysyä, että jäikö vaivaa. Me ei olla keskustellut tästä refipäivästä Okei, okay. no mutta jos on sua koko ajan vaivannut, niin miksi sä oot tullut puhumaan? Mä ollaan aikaisemminkin puhuttu, että puhuminen on se, millä ratkotaan asioita, ei mykkäkoulut ja mököttäminen. No mutta meillä on tämä podi, missä me puhutaan. Okei, okay. me jaettiin nyt muutamalle muullekin ihmiselle tämä Oh, mun mielestä nyt on korkea aika mennä päivän aiheeseen. Mä sain muutama viikko takaperin, sanotaanko kolme viikkoa takaperin semmoisen palautteen Instagramiin, liittyen meidän podiin, liittyen meidän videoihin, mitä tehdään YouTube Siniverkkarimies kanavalle, että videoita, tykkään, kun podissa puhuitte liikkumisesta ja liikunnasta, ja katson mm -hmm. aina videoita, joissa teillä on jotain liikuntahaasteita tai tehdään jotain liikkumiseen liittyvää. Ja, ja haluaisin kuulla siitä lisää. Ja Lissunkaan mietittiin, että ei vitsi, että tämä on kyllä meille molemmillekin tosi niin kuin tärkeä ja läheinen aihe liikkuminen. Ja ehkä meillä molemmilla on vähän erilainen suhtautuminen liikkumiseen ja meillä on erilainen historia, miten liikunta on tullut meidän elämään. Ja mun mielestä taas niin kuin aika hedelmällinen keskustelu mun ainakin tietää, että mitä ajatuksia sulla on niin kuin liikkumisesta ja liikunnan aloittamisesta ja mit, miten susta tuli niin kuin tavallaan ihminen, joka tykkää joka päivä käydä vaikka liikkumassa? No, mulla se lähti varmaan semmoisesta elämäntapamuutoksesta. Liittyy sitä itiksen Jengiin. No voi, voi kyllä sanoa oikeasti, että tavallaan kyllä se vähän niin kuin myös liittyy semmoiseen terveellisempaan ryhtiliikkeeseen, minkä mä halusin tehdä mun elämälle. Okei. Okay. Ja sitten mä oon aina ihannoinut sitä ajatusta nuorempana, että kun mä oon vaikka nelikymppinen, niin mä haluun olla tikissä. Eli mun ikäinen. No niin, tai vaikka 35 tai, tai jotain. Niin mä oon aina tavallaan niin kuin ihannoinut niitä ihmisiä niitä vanhempia ihmisiä, ketkä näyttää tosi hyvältä vaikka viisikypäisenä tai nelikypäisenä vielä fyysisesti. Mm. Niin se on ollut mulla semmoinen. Ja sitten mä oon tavallaan tajunnut silloin jossain vaiheessa, kun mä autin liikkumaan, että sitä varten mä treenaan, että mä niin säilyyn siellä pidemmälläkin, niin, niin kuin digissä. Niin. No hei, tuohon pakko puuttuu, että jos ajatellaan, että jokaisella ihmisellä olisi motivaattorina tuommoiset niin ulkoiset asiat. Mm. No ihan oli puhtaasti, ulkoisia, puhtaasti asioita. ulkoisia niin mistä sit kuitenkin on löytynyt se tärkein motivaatio, eli se, että sulle on tullut liikkumisesta hyvä mieli, koska eihän toi olisi onnistunut, eihän toi onnistu ilman, että sä alat jollain tavalla nauttia siitä liikkumisesta. Niin, mutta se tuli mulle ihan yllätyksenä, kuinka hyvä mieli sitten tulee. Mm. Se oli mulle vähän ekstraa, kun mä aloin liikkumaan. Enhän mä tiennyt, että millainen mieli mulle sitten tulee silloin kun mä aloitin Niin. Mut ja sittenhän se oli aika myös koukuttava mieli. Ja varsinkin tälle ihmisenä, kuten minä, että mä oon ollut aika sellainen addik Tai siis... Äh, kyllä. Addiktoidut helposti. N niin! Ja, ja mä oon siis semmoinen ihmistyyppi, että jos meillä on hima suklaalevy, hmm. ja sitten on mitäs pystyä niin kuin... <laughs> aattelet vaikka, että no, et se, se, se no, vii... Otan tästä pari pahasta. <laughs> niin, <laughs> niin, ei tule kuulonkaan. Niin. Se menee mulla tunnissa, se yksi koko hiton levy. Mut se on... Ja sama juttu se oli myös mulla, vaikka jos niin ku, mä oon kuitenkin entinen tupakoitsija, mm. voin tälleen myöntää kaikille täällä, hei, Mä <laughs> olen Lissu Rööka ja niin, niin Röökimuija. Niin, tota, niin, Niin, tota, kyllä se muu sen meni silleen, että, että kun moni kaveri että he vähentää. Mm. Et, et aloita sillä, niinku, että lopettaminen että vähennät, et, et poltat vaan niinku, neljä tupakkaa päivässä tai kaksi niin. tai jotain. No ei se tiedä, että se onnistunut. Mä vedin sen röyki askinkin silleen niinku, tunnin välein. Heti kuitenkin vähääkään vähäkään mieli, niin mä oon sen, et heti röykille Ja. Niin. Toi on jännä, siis kun mulle ei ole... Niin kun... Sitten mulla oli kavereita vaikka, anteeksi mä keskeytän, mutta mulla oli oikeasti kavereita, semmosia kavereita, kella oli se tupakka aski siellä ja ne pysty polttaa siitä yksi tai kaksi niin. Mä en ikinä tajunnut, on, tai itse mun paras kaveri, kun kello on tälleen. Ja se silläkin, niin kuin karkit oli myös semmosia, että, että se pystyy ihan hyvin heittämään pitää niitä karkkeisia ja kaapistia, että se niin, kuin viikkotolkulla. niin Eikä yhtään tehnyt mieli tai himottanut. Se on kyllä jännä. ihmistä on niin erilaisia ton asian suhteen. Mutta ehkä se ensimmäinen juttu, mihin mä tuossa niin kiinnitin huomiota, kun sä kerroit ton, ton niin kuin liikkumisen suhteen on muutoksen. Niin, mutta se oli niinku addiktio. Sitten korvasin niin. sen addiktion tavallaan tämmöiseen toiseen niin. juttuun. Ja sitten se tavallaan, kun siitä tuli hyvä mieli sit liikunnasta, niin se alkoi ruokkia itse itsensä ja sitten alkoi tekemään mieli lisää mennä liikkumaan. Mutta onko se silleen, että, koska mä, mä koen, että mä olen liikunta-addiktoitunut. Niin Sama, tavallaan, minäkin että, koen. Että mulle liikkuminen on sellainen, millä mä niin kun jotenkin puhdistan mun pään ja ja mä tykkään ihan hirveästi siitä, että mulla on aamulla, kun mä herään, niin vähän paikat jumissa. Ja mä tykkään, että mitä hikisempi paita on, niin sen tiedätkö, parempi treeni. Tämmöiset aika niin kuin klassiset ajattelumaailmat siihen liikkumiseen. Mutta jos ajatellaan, niin meillähän on Suomessa niin kuin ongelmana liikkumattomuus. Niin on. Ja sitten jotenkin mä mietin tätä aloittami liikunnan aloittamista. Siis sä voit mennä tuohon liikkumattomuuteen hmm. vielä, mutta kun me puhuttiin äsken, sit alo, puhut, puhutaanko Puuta, me alkuun nyt? Me, me puhutaan, niinku. ö, no tämä aihehan elää. Mulla niin. olisi ollut tuohon, niinku, okay. mä, mä lähdin puhua tästä liikkumattomuudesta, mikä on niinku iso ongelma. Mm. Niin mä vaan mietin siinä yhteydessä sitä, että et, ö, mikä, meiltä niinku mikä meiltä puuttuu, mikä puuttuu, että me ei saada liikunnasta addiktoitua. Vaan. Tai mä niin kuin, että mietitään ihmiset mietitään. ei addiktoidu siihen. Koska mun entinen ammatti on fysioterapeutti. Niin tavallaan mä näin vastaanotolla kahdenlaisia ihmisiä. Niitä, jotka liikkuu ikään kuin suhteessa niiden kyvykkyyteen, liikaa ja tulee rasitusperäisiä vammoja. Tai sitten niitä, jotka ei liiku yhtään ja niillä on paikat ihan paskana. Ja sitten... Tässä välissä on ihan hirveä määrä ihmisiä. Ja musta tuntuu, että niin kuin ainakin kaikista puheista voisi päätellä, että se väliin jäävä, putoava porukka on entistä enemmän luisumassa sinne ikään kuin täysin passiivisten puolelle. Ja siinä ammatissa mä joudun tosi paljon miettimään sitä, että ihminen, joka ei ole koskaan niin kuin liikkunut tavoitteellisesti, Huom, tavoitteita on erilaisia, Sen ei tarvi olla niin, kilpailu, Mutta ihminen, joka ei ole liikkunut koskaan tavoitteellisesti, Olen minä. niin miten mm -hmm. sä pystyt motivoimaan niitä ihmisiä tekee vaikka jotain yksinkertaisia harjoitteita, mitä ne kotona voisi tehdä, jotta niiden niin tavalla se ongelma poistuisi. Ja ihminen, kun on laiska pohjimmiltaan, niin ihminen tekee niitä treenejä niin se tekee hetken aikaa sitten kun on parempi, niin se lopettaa. Niin, kun on, että kun se on pitkäjänteistä toimintaa, mitä sinun täytyy tehdä, jotta siitä tulee oikeasti pysyvä elämäntapa niin. Sit liikunnasta. Kyllä. Ja sitten se pitäisi jaksaa vaan, että se pakottaa itsensä aina tekemään. Että yksikin kerta, kun, niin et se on oikeasti kotiin päin. No se on kotiinpäin, mutta siinä samassa yhteydessä mä niin lähes poikkeuksesta aloin miettiä sitä, että, että ihminen, joka on niin aika passiivinen liikunnan suhteen, niin entä jos sen ihmisen saisi vaan motivoitua tekee per päivä jotkut kävelylenkit tai jonkun muun niin liikunnallisen jutun, niin ne ongelmat poistuisi, tiedätkö, sillä. Kyllä. Mutta kun fysioterapiassa se on tosi semmoista, niin ainakin silloin, siitä on jo, jo vähän aikaa, mutta ainakin silloin se oli tosi semmoista, mitä mä sanoisin, kudosorientoitunutta. Jos sulla on niska kipeä, niin sun pitää vahvistaa niskan lihaksia ja lisätä liikkuvuuksia. Me oltiin niinku hyviä löytää niitä, että okei, sun pää kääntyy pikkusen liian vähän tuonne vasemmalle suhteessa oikealle öö, niinku tutkimusten mukaan. Tai sitten kun tehdään joku isometrinen voimatesti, että et joo, sun, sun tota niskan ojentajalihakset on vähän heikot. Ja sitten sä annat jotain kuminauha-jumppaa sille Me, ihmiselle. Tuo nyt liittyy? Ei, no se... Me. Miten se liittyy? No niin. se liittyy tähän juttuun. Mä tajusin itse sitä ammattia tehdessä se, että meidän pitäisi saada joku isompi juttu siihen, että me saataisiin motivoitua ne ihmiset liikkumaan, kun ei ne kuminauhajumpat sille niskalle ole se juttu, vaan se juttu on se, että se ihminen ei saa sitä persettä siitä penkistä, niin. että se säännöllisesti liikkuisi. Niin. Saanko me pitää pikkusen tämmöisen niin kuin naisena, tälleen nuorena naisen alkuna mitkä oli mun asioita, millä mä motivoiduin sinne liikkumaan. No kerro. Niin okei, okay, mä kerron. Mulla oli tämmöisiä muun muassa, että ihana, tosi hyvä soittolista, mitä sä kuuntelet siellä kuntosalilla, siis jos on kuntosaliharrastus, missä on vaikka kyse. Mm -hmm. Niin, että sulla on niin hyvää musaa, että sä oikein venaat, että sä pääset kuuntelemaan sitä musaa niistä sun korva, jutuista, että sä oot ladannut sinne kaikkeen makeet biisiin. Niin se oli mulla semmoinen. Sitten toinen oli semmoinen, että mä kävin ostaa ihan supermakeet jumppavaatteet. Niin se, omasta mielestä. Omasta mielestäni, niin mulla oli oikeanlaiset ja tosi hyvät varusteet, mitä mä oikeasti odotin, että mä pääsen näyttää niitä ihmisille, että kuinka makeet treenikuteet mulla on. Niin mm. se oli mulle semmoinen motivaattori. Ja myös se, että mä pääsin ostamaan niitä vaatteita. Mm. Että mulla on niinku uusia juttuja, mitä mä voin hankkia ja ostaa. Ja sitten mä lisäksi pääsen käyttää niitä. Niin se oli hienoa. Ja sitten kolmas oli toki se, että siellä kuntosalilla oli muita ihmisiä. Se on myös sosiaalinen tapahtuma. Mulle oli semmoinen sosiaalinen tapahtuma. Että kun siellä on niitä muita ihmisiä, mä pääsen tutustumaan niihin. Ja mä tykkään itse tutustua muihin ihmisiin. Ja sitten yksi, mikä oli ehkä kaikista isoin motivaattori, oli ne tulokset. Että sitten kun sä oot jonkun aikaa liikkunut, ja varsinkin jos me puhutaan lihastreenaamisesta, jossa aloitat ihan nollasta, niin sä rupeat aika äkkiä huomaa tuloksia sun kropassa. Joo, siihen kuuluu nämä tämmöiset, että vähän niin kuin saattaa tuntua erinäköisiä tuntemuksia kehossa ja rasittuu vähän eri tavalla. Mutta mä itse olin asennoitunut siihen, että niihän sen kuuluukin mennä, koska se on meidän keholle niin kuin uutta. Että kyllähän sillä menee aikaa, kun se tottuu. Mm, mutta nyt tullaan siihen, että, että sä ymmärsit sen yhtälön, mutta tuolla on tosi paljon ihmisiä, jotka ei ymmärrä sitä yhtälöä. Ne menee kuntosalille, Kuntosalaista sanotaan näin, on ehkä aikaisemminkin täällä podissa sanonut, mutta ihmiset menee kuntosalille epäonnistumaan. Sen takia ne lopettaa sen treenaamisen. Ja yksi syy on siinä se, että niillä on liian suuret odotukset ulkonäöllisesti. Se voi olla laihtuminen, se voi olla lihasten kasvu. Ää, niillä voi olla tulla vähän yllätyksenä, että mitä tapahtuu keholle, kun sitä vähän treenaa. Paikat on kipeä, sulla voi mennä viisi päivää, että sä pääset kunnolla istumasta ylös ja istumasta tai seisomasta alas. Niin kyllä, mikä tavallaan on ihan Mikä, mikä, mi, mi, mikä, on niin niinku. tavallaan semmoinen, niinku, sehän meille ideaali tilanne. Niin se niinku, wow, että tämä toimii. Kyllä, ja, ja, ja niinku, niinku jotenkin, mä en, mä en osaa sitä pukea sanoiksi, mutta jotenkin me ihmiset kaivattaisiin semmoinen tietynlainen niinku valmennus siihen, että että Mä, mä, en puhu nyt peteistä, vaan me tarvittaisi semmoinen mindset-valmennus, että näitä asioita on odotettavissa, näitä tämä vaatii, ja kun, kun, me jotenkin kahlataan sen läpi, niin siitä liikunnasta voi tulla sellainen, että se on sulle kivaa, se on luontaista, sä et mene sinne liikkumaan sen takia, että kun ohjelmas lukee, että pitää mennä liikkuu, vaan että siitä tulisi samalla lailla kuin esimerkiksi meille, tulee tosi hyvä fiilis ja Jotenkin mä koen aina semmoisen, niinku, tiedätkö, vähän jotkut ihmiset rakastaa nousuhumalaa, että mm -hmm. vitsi se on niinku upea fiilis, niin mulle tavallaan niinku, kovan treenin jälkeen, niin ni se fiilis on kovempi kuin nousuhumala. Siis semmoinen niinku, että otti, että ihan paskana, jonkun kovan crossfit-treenin jälkeen, ihan paskana, mutta sitten sä alat siitä vähän niinku elpyä ja sitten sulla on niinku hirveän nälkä, sä tut kotiin, sä syöt hevosen lailla, juot siinä. Se niinku tavallaan se yhtälä on semmoinen. Ja sulla on tuo et... loppu. Mulla tulee yleensä niinku reenateessa niinku siinä viikaan 20 minuutin kohdalla semmoinen niinku nousukiito ja se klaimaksi. Mm. Ja siellä mulla tulee semmoinen niin ihan mahtava hyvä olo. Vaikka hiihtäessäkin niinku eka 40 minuuttia tuntuu, tai alku tuntuu tosi siltä, että no, et ei tää tästä oikein lähde. Mä... Mutta mut sitten mm. sä meet niinku siitä 30 minuuttia, 35, ehkä 40, jossain siinä. Niin. Sen jälkeen sulla alkaa tulee semmoinen flow, mm. se, se, mutta se pätee ihan crossfit-treeneissäkin välillä. Se riippuu vähän treenirakenteesta, että miten se niinku menee. Mutta juoksulenkillä ja hiihtäessä mulla tulee sieltä semmoinen niinku, et ihana, semmoinen keho oikein lämmin ja sit sun mieli oikein siellä jossain siinä rytmissä, tiedätkö? siinä sun temmossa, kun sä teet sitä. Onko se nyt juoksua tai niin, hiihtämistä, niin, niin sit sulla on tietty rytmi, niin sitten sä sille, tää vaan menee sille lentäen. Mutta kun toi on se, mihin me tarvitaan sitä valmennusta, koska Aika harvoin mullakaan liikuntaa aloittaessa tuntuu, niin kuin tavallaan mä menen tunnille tai mm. mä menen juoksemaan tai hiihtää. Ei se alku ole se timanttisi hetki. Sehän tuntuu niin kuin välillä tosi vaikealta. Just olla jossain samoissa crossfit-treeneissä. Jengi haukottelee, porukka ei ole todellakaan orientoitunut. Mm. Sitten lähettiä, että se niin kuin tekee jotain venytyksiä ja vähän jotain lämpöjuttuja, niin se tuntuu välillä ihan paskalta, mutta sitten tavallaan kun on niin paljon kokemuksia siitä, että se muuttuu, niin, niin, niin sä hyväksyt sen. Se on, se on niin kuin ok. Se kuuluu asiaan, se kuuluu asiaan. Ja tämä on osa sitä mun mielestä sitä mindset-valmennusta, että kun ihminen aloittaa liikunnan, niin ei se välttämättä, ei ne ensimmäiset kymmenen minuuttia, ole kauhean mm. hyvän tuntu Niin tavallaan Mut, meidän juoksulenkille, että eka 20 minuuttia, että no mä juoksin kaksi minuuttia, se oli hyvä lenkki, mutta sä et ikinä edes kokeile juosta sitä ei, tuntia. Niin. Sä et edes pääse siihen, tietää sä, siihen klaimaksiin. Ja okei, okay, mä tiedän, että juostessa vähän polviin särkeen muuta, mm. mutta sekin kuuluu asiaan. Siis ne tuntemukset nilkoissa ja polvissa ja kaikessa. Niin. Et sitten sit täytyy vain miettiä, että kun aloittaa vaikka juoksemisen, että onko tempo, sopiva, mm. että millä temmolla sä oikeasti oot lähtenyt liikenteeseen, että aloittaa mieluummin vaikka vähän hitaammin sen juoksulenkin ja nostaa sitä tahtia niin. Niin kuin ylöspäin siellä lopussa. Niin, no mä tota tässä kun entisen ammattini puitteissa aika monen ihmisen juoksuelämän kanssa olin tekemisissä, niin faktahan on se, että reipas kävely on paljon fiksumpi kuin hidas juoksu. Juoksussa, joo, Koska juoksussa meillä on se ongelma, että kohti alustaa tulee 2,5-kertaisena meidän paino. Eli, eli jos sä painat vaikka 50 kiloa ja sä juokset, niin sun askel on se voima suhteessa alustaan on silloin, onko se 125 kiloa. Mutta siis mikä on, niinku, kun mä kun mun hidas juoksu kyllä sä, kyllä no, sä tiedät on, on, mikä, on se on kilsaa. ei, ei. Sun, sun hidas, nyt me puhutaan niinku semmoista se löysästä lönköttelystä. No kun löysä ei se mielestä ole nyt juoksua. No joo, joo, mutta se on se käsite. Ei me tässä nyt pystytä ihmisille purkaan, no, se on että, totta. Et, et, mut Mutta semmoinen niinku löysä lönköttely, mikä on tavallaan vauhtina, että se periaatteessa reippaalla kävelyllä pystyt kävelemään yhtä okay, kovaa no ei tai kovempaa vauhtia. Se, se, se juoksu on sellainen, että mä näkisin, että jos se on sun maksimivauhti, niin mieluummin tee se niin, että sä kävelet reippaasti sen tunnin, koska se ei kuormita sun niveliä niin paljon, se isku ei ole niin kova, plus sit se, että sun lantion alueen liikkuvuus ja lonkan alueen liikkuvuus tulee paremmin esille tota, kävelyssä kuin juoksussa. Jos sä mietit ihmistä, joka lönköttelee, niin eihän siinä tapahdu mitään. Siinä ei tapahdu hirveästi mitään kehossa, muuta kuin että se vaan niin pompottaa eteenpäin. Mm. Mutta kun sä kävelet reippaasti, se tarkoittaa sitä, että sun askel on pitkä niin silloinhan sun luontaisesti lantio liikkuu, lonkat liikkuu, nilkat liikkuu ihan eri tavalla. Eli se on paljon fiksumpaa. Toinen asia sitten se, että et, ö, mä törmäsin siihen omassa työssäni, että kun ihminen aloittaa juoksuharrastuksen esimerkiksi, niin siinä liian nopeasti mennään niin kuin hakemaan liikaa. Mm. Ja jos ajatellaan moni juoksuohjelma, jossa kaivat netistä, siinä voi olla niin, että, että neljä kertaa viikossa aletaan juokseen. Ja edellisellä viikolla sä et juossu yhtään. Niin se neljä kertaa viikossa on ihan helvetisti sille ihmiselle. Ja kun mä kävin noit juoksu fysioterapia koulutuksiin, niin niissä puhuttiin aina prosentuaalisesta määrästä, mikä, mikä, saa olla tehon suhteen se kasvu per viikko. Ja se oli mun mielestä joku tyyli, puhuttiin ihan muutamasta prosentista. Hmm. Et, Musta koska, on hyvä tää juoksukeskusteluna, koska se on ilmainen, niinku liikkumismuoto. Kevät tulee, ja jengi helppo, alkaa taas. Ja kevät alkaa, niinku, että se tulee täältä ja se juoksu alkaa tulee. Ja sit tosi usein just nimenomaan mä omassa kaveripiirissäni tota, tiedän, että aloitetaan tämä juoksuprojekti, mutta sitten se ei, niinku, se epäonnistuu aina mm. toistamiseen ja sitten siitä tulee semmonen niinku, oikeasti paha fiilis, niin kuin et siitä, että se, haluais, se ihminen haluaisi juosta, mutta sitten niin tulee joku polvi tai, tai joku mm. paikka rasittuu. Kyllä. Niin kuin jotenkin hirveästi siitä lajista siitä juoksemisesta kuulee sitä, että tulee rasitusta mm. yhtäkkiä liian paljon niin no se, kerralla. Ja mm. sitten se vaan tyssää se koko juoksujuttu ja sitten tulee semmoinen juoksuinho. Niin kuin niin sitä koko juoksuharrastusta kohtaan. Mutta mut ihan sama se pätee kuntosaliinkin. Sä meet, että niin ajatuksella sinne, että okei nyt mä otan kuntosalijäsenyyden, mä haluan pudottaa 20 kiloa painoa ja saada vähän lihaksi, näyttää hyvältä, tuntee itteni vähän niin kuin, äh, ihanammaksi. On se sitten mies tai nainen, miten haluaa ajatella. Ja se on käynyt siellä kaksi-kolme viikkoa, se on tehnyt niitä treenejä, ja sitten se katsoo, että ei vitsi, että mä oon niinku lihonnut yhden kilo tämän kolmen viikon aikana. Että ei mun paino lähde mihinkään, eikä lihakset näy. Niin sitten tavallaan meidän ymmärrys, jos meillä ei ole ammatillista apua, niin meidän ymmärrys ei riitä ehkä siihen, että okei, okay, se liikunta on tehnyt oikeasti tosi hyvää, mutta sun lihakset on ehkä kasvanut, mikä tarkoittaa sitä, että se ei automaattisesti, se ei automaattisesti tarkoita sitä, että ne alkaa näkyä tai että se laihduttaisi, Vaan, vaan, vaan sit, sit niinku sitä pitäisi niinku katsoa tosiaan Aikajänteen kolme kuukautta, kuusi kuukautta, yhdeksän ja 12 kuukautta. Mä oon ollut projektissa mukana, missä on 250 kilosta miestä laihdutettu. Ja ei ollut mitään muut keinoa äh, tämän ihmisen laihtumisen suhteen liikunnan kanssa kuin vesikävely ja juoksu ja vesijumppa. Se ei voinut liikkua missään muualla kuin vedessä. Sille tehtiin vatsalaukun kuristusleikkaus sen ruokavalio laitettiin ihan uusiksi, niin tavallaan siinä nähtiin muutoksia paris-kolmes kuukaudessa, puhuttiin kymmenistä kiloista. Mutta jos tämmöinen normaali ihminen, puhutaan vaikka siitä, että 5-10 kiloa sinne tänne, se olisi niinku siistiä, että sä saat kuntosalilla sen veke ja sit alat näyttää hyvää, hyvältä ja tulee itsevarmuutta. Se on pitkä tie. Ja siihen pitäisi kuulua se tietynlainen valmennus siihen, että treenit alussa saattaa tuntua aika skeidalta, voi olla, että et palaudu, ja jos sun ravinto ei sisällä riittävästi proteiinia, että sä vedät vaan hiilarityyppisiä juttuja, niin tuloksia ei välttis tule. Ruokavali ruokavaliolla on hirveän iso merkitys niin kuin se liikunnan kanssa. Niin, siis laiduttaa. Jos sä rupeat laiduttaa, mutta niin. jos me puhutaan liikunnan aloittamisesta vaan pelkästään, niin, niin sit Joo, ei sitten pidä tämä... miettiä mitään ruokavaliojuttua, että et, et yksi juttu kerrallaan, niinku, tavallaan ehkä sekin, että liika on liikaa myöskin, että jos haluaa aloittaa liikunnan, aloita liikunta. Niin, sitten sen jälkeen se laihduttamista, jos haluat laihduttaa. Mm, niin, niin, mutta tätä ei voi katsoa tolleen mustavalkoisesti. Sehän voi olla, että ihminen haluaa aloittaa liikunnan just sen takia, no voi, että se haluaa pudottaa Mutta Siinä voi tullakin sit se ristiriita, että sitten voi olla niinku liian isot tavoitteet tavallaan siinä, että jos sä asetat sen, että sä haluat niinku muutoksen, että sä haluat liikkua ja sitten sä haluat syödä terveellisesti, sitten sä haluat laittaa niinku koko elämän remonttiin, niin niin se, että et kuinka helppoa se oikeasti on vetää kaikki rantaalliksi kerralla. No mutta sä itse sanoit äsken tuossa noin, että et kun sä lopetit röökaamisen, niin sun niin. piti pätkästä se kokonaan veke. No mun oli pakko niin. oikeasti, siitä ei tullut mitään. Niin, mutta mä uskon, kulta. että... Et, ja, ja pitäytyy siinä niin. päätöksessä. Ja tuossa projektissa, että jos sä haluat muutoksen, niin sä haluat ää, laihtua sä haluat päästä vähän kondikseen, siinä on oikeasti, jos sen haluaa tehdä, niin laitettava moni asia kerralla kuntoon. No on, mutta kyllä mä söin paljon karkkia. No joo, mutta puhutaan, sä olit 16, no, vai mitä sä olit? No, no, siis, no, jos nyt puhutaan tupakan lopettamisesta, niin silloin mä oon ollut varmaan, että se on joku parikymppinen. Okei. Okay, okay. niin. No mutta joka <laughs> tapauksessa, siis se on nuoren ihmisen kohdalla, Tietyt asiat voi tapahtua niin kuin fysiologisesti ehkä helpommin, koska aineenvaihdunta on vilkkaampaa ja, ja sitten kun ikää tulee, niin aineenvaihdunta vähän hidastuu. Ja tämmöiset niin fysiologiset seikat ei välttämättä niin kuin, ä, tapahdukaan niin helposti ja yksinkertaisesti. Mutta vielä tuohon, niin kun puhuttiin siitä, että sä aloitat sen uuden lajin. Niin, ja ne kaikki uuden, rasitusutut. U... Esimerkiksi nyt vaikka juoksu, jossa et ole vaikka ikinä harrastanut, kun sulla on kokemusta. Jos sä lähdet ihan niin kuin tyhjästä pöydästä ja sä haluaisit nyt alkaa vaikka lisäämään liikuntaa niin, että sä aloitat juoksuharrastuksen. Ja sä olet itsellesi vaikka tavoitteen, no, että mä voisin mennä vaikka syksyllä juoksemaan puolmaratoni. Mm. Tai sitten niin, että sulla on vaikka tämmöinen tavoite, että kesän heinäkuussa mä juoksisin vaikka kymmenen kilsaa ja mun pohja on niin kuin nolla. Ei. Ja sit sä haluat oikeasti päästä siihen ja sä aloitat sen. Niin miten sä neuvoisit ihan, niin kuin, ihan aloittelijaa, kuka ei ole ikinä harrastanut juoksuu, niin aloittaa sen projektinsa? Niin, toi, toi on vähän vaikea kysyäri. Mä itse tietysti kun on toiminut fysioterapeuttina, on sitten kuntosalilla ollut myös duunissa. Mä aina niin kuin mietin sitä, että olisi hyvä saada se ammattilaisen tuki siihen, että joku kertoisi sulle. Mutta mä ymmärrän myös sen, että kaikilla ei ole siihen mahdollisuutta. Kaikki ei edes halua sitä. Ja silloin, silloin sit aika useasti turvaudutaan internetin ihmeelliseen mm. maailmaan. Sieltä haetaan niitä ohjeita. Ja sekin on mun mielestä ihan jees. Mutta siinä mä sanoisin, että katso ainakin viisi erilaista, viiden erilaisen henkilön ohjeistus siihen asiaan. Kato vähän, mitkä on niiden ihmisten tittelit. Jos se on Maija Mehiläinen, joka, joka kasvattaa mehiläisiä ja antaa sen ohjeen, versus, että se on äh, liikunta-alan ammattilainen ja nämä ja nämä jutut on taustalla, niin jos ne poikkeaa ihan hirveästi keskenään, niin mä kääntyisin siihen liikunta-alan ammattilaisen ohjelmaan. Mutta mun mielestä simppeli juttu tässä järven päässä oli korona-aikana semmoinen yksi yrittäjä. Mä en viitti mainita nyt nimeltä, mutta sanotaanko nyt, että hänellä oli, oli vaikka painoa 100 kiloa. Ja tuli korona-aika, moni asia muuttui bisneksessä ja elämässä ylipäätänsä. Se alkoi joka päivä tekemään kävelylenki. Se teki tunnin joka päivä. Se jäi sille päähän, päälle, niin kuin se homma. Jos ajatellaan korona-aikaa kaksi vuotta, mitä se kesti. Kaksi vuotta joka päivä sä kävele tunnin, niin se jäpä pudotti 30 kiloa tyyliin painoa pelkästään kävelemällä. Ja mihin se perustui? Se perustui siihen, että, että sun keho saa joka päivä sen yhden tunnin sitä reipasta liikuntaa. Mikä, pitäisi, mikä kuuluu meille kaikille, mikä ei toteudu. Joillakin voi olla, että se on nolla tuntia reipasta liikuntaa viikossa. Joka päivä tunti reipasta Onko suositus li... joka päivä tunti reipasta liikuntaa? No, äh, mä en ihan virallista kantaa tiedä. Ehkä se on kolmesta neljään tuntiin viikossa, viikossa mutta, mutta kyllä kyl silleen niin kuin puhutaan tästä aikuisten liikuntatunnista, että olisi tunti liikuntaa per päivässä. Se on ihan suotavaa Se on oikeasti ihmiselle. aika paljon. Ja jos, no se jos on tuohon pa verrataan niinku mm. tutkimustuloksiin, niin kyllä ihan sale olla aika jäljessä. Ollaan, joo. Mutta, mutta lähinnä ehkä siinä voisi ajatella sen tunnin sisällä, että se voisi käsittää sun työmatka, kävelyn, Niin kuin tai, kävele. Tai portaat tai kävele Niin, tai, tai, tai sitten, hissillä, kävele niin, ja... niin siis tämmöisiä, niin että saathan sä sen, jos sä haluut. Et mä en tarkoita sitä, että joka päivä sun on mentävä kuntosalille tunniksi jumpalle. Ei mm -hmm. kyse ole siitä. Vaan, vaan sitä hengästyttävää liikuntaa mun mielestä suosituksen mukaan on 3-4 tuntia viikossa. Mutta niin kuin joka päivä, että olisi tunnin verran sitä liikkumista. Niin tavallaan kun tämä ihminen otti sen tunnin per päivästä liikkumista, niin eri tavalla sun ruokahalu myös muuttuu. Ja silloin sä ehkä alat myös miettiä, että mitä sä laitat suuhun. Eli jos mä vedän pelkästään hiilareita, okei, mä saan bensiiniä, Koneeseen, millä mä ikään kuin jaksan. Mutta jos mä en saa ollenkaan proteiineja, niin ei ole rakennusainetta myöskään niille lihaksille, jotka toimii tietynlaisena moottorina. Niin näitä yhdistelemällä ihminen teki sen muutoksen. Ja se ihminen, joka haluaa alkaa juoksemaan, niin Eka siinä täytyy niinku selvittää se, että mikä on sun oma juoksutausta. Jos, Mut koskaan, jos, ei nyt ole mitään jos, jos ei ole mitään juoksutausta, mä lähtisin ihan niin kuin, lähtisin siitä liikenteeseen, että eka pitää kolme kertaa viikossa tehdä kävelylenkki. Mutta onko se, kävelylenkki. Niin, että se on reipas kävelylenkki vai sit mä että sä kuuluu näitäkin? Sä et et antanut mulle mahdollisuutta anteeksi. vastata sun kysymykseen. Anteeksi. Eli kolme kertaa viikossa reipas kävelylenkki. Ihan hyvin sä voit se reippaan kävelylenkin puitteissa esimerkiksi aina katsoa kellosta, että nyt mä juoksen minuutin. Ja sitten taas palata siihen reippaaseen. Eli totutella siihen iskutukseen. Se ongelma on se iskutus. Ne polvikivut tulee siitä iskutuksesta. koulutuksissa sanottiin näin, että jalkineilla ei ole merkitystä, niin suurta merkitystä. sitten välttämättä tämmöisillä niin kuntosaliharjoitteilla kai välttis on merkitystä, vaan sillä, että miten sä määrittelet sitä kuormitusta. Kaikki on kiinni siitä kuormituksesta. Sitten kun me innokkaat fyssarit kyseltiin sieltä, että hei, meillä on semmoinen asiakas, jolla on tossa ja tossa niin kuin kipuja, aina vastaus oli se, että muuta kahta asiaa. Askelpituutta, askeltiheyttä. Mm. Joka tarkoittaa sitä, että se on se vauhdin muunta. Mm. Niin tota... Kuulostaa niin kuin tosi monimutkaiselta, mutta eihän se mm. sitä ole, koska jos sä mietit, että miten sä muutat askelpituutta, no juoksemalla hiljempaa tai kovempaa, mm. niin silloin jos tietyssä vauhdissa sul tuntuu, että polveen sattuu, niin kokeile juosta kovempaa tai kokeile juosta hiljempaa. Mm. Koska kun mä menen juoksulenkille ja mä menen sitten toisen kerran juoksulenkille, niin mä juoksen aina aika lailla samaa nopeutta. Jos se mm. sama nopeus aina tuo sen polvikivun, niin muuta jotain. Mm. Ja totta kai, tuossa kun sanoin, että juoksukengät ei vaikuta noihin niin paljon, niin se on suhteessa siihen, että kummalla on suurempi merkitys. Jos tulee polvi kipeäksi, niin ihminen menee Intersporttiin ostaa 250 euron juoksulenkkarit ja jatkaa sitä juoksemista ja toteaa, että ei vitsi, että edelleen mulla on polvi kipeä. Versus se, että, että okei, No nyt mä vähän muutan sitä mun treenausfilosofiaa. Mä juoksen et esimerkiksi intervallityyppisesti, että mä otan niin, että mä kävelen kolme kilsaa. Äh, tehdään vaikka niin, että kävellään kolme minuuttia ja juoksen minuutin. Niin. Kolme plus yksi. Ja sillä syklillä mennään se yksi tunti. Niin katsoo, että miten se niinku asia muuttuu. Niin. Onko se polvi vielä edelleen kipeä? Kyllä. No joo. Tuli mieleen näistä, että joo, meillä on polviongelmia aika usein, mitä törmää, kun aloittaa juoksoharrastus. Sitten toinen, mitä mä oon paljon kuullut, penikat, mm. mitkä rasittuu. Sitten kolmas, mitä mä oon kuullut moneltakin ystävältä, että alkaa pistää, kun juoksee. Mm. Tiedätkö, tänne. Mm. Ja tämä oli esimerkiksi mulla semmoinen, mikä mulla tuli, kun mä aloitin juoksemisen, että mulla alkoi niin kuin pistää kylkeen. Mm. Sehän on, siihenkin voi olla niin kuin monta tekijää, mistä se johtuu. Mutta siinä kannattaa miettiä niin hengitys. Joo, mä huomasin Eli, sen, että mä en osannut hengittää sille oikeasti syvälle. Mm. Että sä vedät vaan niin apuhengitys apuhengityslihaksilla. Happee. Ja sitten se tuntuu siltä, että mut loppuu happi kesken. Sitten se alkaa pistää tiettä, tänne. Niin, kyllä. Meidän koiralla on joku tilanne päällä. Niin Murtovaras on siellä haulikon kanssa. Joo. Niin, penikat penikat, pistäminen, ihmisillä on myös alaselän kipuja juostessa. Totta. Eli, eli tämmöisiä asioita on, mutta kyllä niitä niin kuin kannattaa miettiä, että, että kun liikunnan harrastamisesta tulee erilaisia kipuja. Vähän mitä vanhemmaksi sä tuut, niitä voi olla vähän jopa useammin. Toki törmäsin vastaanotolla siihen, että oli nuoria, joille aiheutui jotain kipuja liikunnan aloittamisesta ja harrastamisesta sitten kun, niin kun tutkitaan tilanteita, jossa on vaikka selkäkipu ollut, niin yksi prosentti selkäkivuista on niin vaarallisia, tietysti sikavaarallisia. Kaikki muut on sellaisia, että ne menee ajan kanssa ohi. Mm. Selkäkivut tyypillisesti kuusi viikkoa ne on tietysti, poissa. Niin ja eikö juostessa, jos on niin vähän tulee semmoista että tunteet painetta on enemmän selän puolella, mm. niin silloin ehkä se on asento Siinä, siinä, että onko tarpeeksi pystyssä, että onko sä kumarassa, Joo. niin sen korjaaminen ja se että saat sen keskivartalon tuen. Kyllä. Ja saat sen keskivartalosta lihakset myös töihin, niin on tärkeässä roolissa. On. Ja sitten myös toi hengittäminen, että sä osaat hengittää oikein. Mm. Sinne kun puhutaan aerobisesta, niin, niin kaikki tällaisia, mutta mutta pointti ehkä tässä on se, että ei pidä säikähtää noita tuntemuksia, mitä tulee, kun aloittaa jonkun uuden lajinnan. Ei jo. Eikö niin? niin? Ne on mut... ihan normaaleja. Niin, <hä> niin. mutta jos ajatellaan, että mikä tämän niinku podin funktio meillä näissä keskusteluissa on se, että, että ihmisen kannattaa oikeasti, se on kuin rahaa laittaisi pankkiin, kun aloittaa liikunnan harrastamisen. Ja se liikunnan harrastaminen ei tarvitse olla sitä, että se on kuntosalilla tapahtuvaa, jossain makeessa, hienossa, pränikäs paikassa, vaan... Ja toki Va jos on motivaattori, niin anna mennä vaan. Niin, mutta ne ihmiset, ihmiset, ketkä haluaa liikkua, nehän hmm. liikkuu. Nyt niin on no. kyse niistä, ketkä on jäänyt ikään kuin ulos siitä. Ja mulla tuli mieleen tässä semmoinen juttu, että et aikoinaan kun olin terkkaristöissä, mä oon täällä vähän parjannut terkkarijuttuja, mutta mä sain semmoisen mielenkiintoisen prokkiksen käsiin kuin... Ää, liikunnasta syrjäytymisvaarassa olevien lasten motivointi liikuntaan. Mulla oli semmoinen viiden pojan ryhmä, jota mä vedin siellä. Me nähtiin muistaakseni joka toinen viikko. Ja mä olin itse miettinyt, että okei, tämä on aika jännä tilanne, että mä oon niinku kilpaurheilija itse. Mä pelasin jalkapalloa silloin ihan tosissaan. Ja sit mulla on ryhmä, joka niinku tyyliin vihaa liikkumista. Tai en mä tiedä, vihaaminen on vähän niin kuin kova sana, mutta, mutta niillä ei ollut mitään paloa liikkumiseen. Niin yhdistään nämä kaksi asiaa. Sitten mä aloin pohtia sitä niin kuin maalaisjärjellä sitä hommaa, että äh, ehkä tämä pii pitää niin kuin piilottaa tämä liikunta johonkin. Ja siihen maailman aikaan esimerkiksi frisbee-golf ei ollut kauhean suosittua, mutta Tuusulassa oli frisbee-golf-rata. Mm. Me oltiin niiden jäbien kanssa frisbee-golfaamassa. Sitten mä olin ottanut selvää, ja ne tykkäs siitä, mm. tykkäs tosi paljon siitä. Ja vaivihkaa tulikin siinä, tiedätkö, niin kuin sen kierroksen aikana 10 000 askelta jäbille. Kyllä, mikä oli niin kuin tosi Eikä hyvä. se joku laji, mistä niin. tykkää. Sitten toinen asia oli se, että, että paljon on puhuttu äh, kiusaamisen yhteydessä, myös sitten äh, painon pudotuksen yhteydessä kamppailulajien niin kuin mm. merkityksestä. Ja en muista sitä tyyppiä nimeltä, mutta teki makeet työtä, paljon ohjasi niin nuorisoryhmiä ja, ja, just nimenomaan kamppailulajien kautta. Ja sitten me mentiin sinne kamppailulaji Tatamille. Ja siinä ryhmässä valitettavan monella oli myös taustaa, että heitä kiusataan. Siellä oli ylipainoa, siellä oli semmoista niin kuin Kiusaaminenhan monesti on, se on oma lukunsa, mutta kiusaaminenhan monesti liittyy ihmisen ulkomuotoon, tavalla tai toisella. Jotain sellaista normaalista poikkeavaa siellä voi olla jotain, johon tartutaan. Ja me oltiin siellä kamppailulajipaikassa, ja niille opetettiin siellä kaikkea erilaisia juttuja. Ei, ei silleen, että jos joku tulee sanoa, että sä oot lihava, niin näin se vedät turpaan sitä. Vaan siis ihan perus itsepuolustus, tiedätkö, taitoja miten, ja nehän liittyy tosi paljon siihen oman kehon käyttöön. Mm. Ne jätkät paino siellä hiki päässä. Ja mulla itellä, tiedätkö, meinas tulla kyynel silmään. Se ei ollut mitään ihmeellistä, mutta ne jätkät, jotka oli ollut tilanteessa, että ei vittu liikunta, niin ne on hiki päässä siellä, tiedätkö, saa uusia juttuja. Mm. Se oli makea. Se siis ihan, siis ihan superhyvä pointti. Se, se oli niinku, ja, ja kun mä oon miettinyt tota juttua, kun mä tuun niin kuin sieltä hoiva-alapuolelta kuitenkin. Mä lasken terve ter fysioterapeutin myös niin kuin terveydenhuoltoalan niin hoivapuolelta. Mehän autettiin ihmisiä. Hmm. Niin tavallaan toi oli sellainen ärsyttävä puoli, että miksi sitä ei pysty sitä fiilistä monistaa ihmisille. Että et kun tavallaan siitä liikkumisesta, jokainen löytää se oman niin. tavan liikkua, niin Miks, miksi sitä ei voitais tukea enemmän, Miks, miksi me ei saada siihen niinku ihmisille käännettyä mm. sitä meidän niinku jotain niin juttua, joka estää sen, koska suurin asia liikunnan aloittamisessa on se, että ihminen näkee siinä vain esteitä. Niin ja sitten pelkää sitä epäonnistumista, no mutta sit on... halleluja kun sä onnistut siellä se on... ja halleluja kun sä saat niitä tuloksia, sä huomaat, että tämä toimii ja sä kehityt niin. ja sitten tavallaan myös se, että et, et, mikä, äh, kuinka sun keho tuntuu erilaiselta, kun se on vähän silleen liikkunut ja siinä on lihasta. Sä mm. kannat sitä sun kehoa niin jo Ei. ihan eri tavalla ja sun ihan luottamus. erilainen ryhti ja sä oot ihan erilainen, niin kuin se sun itse tunto kasvaa sen Kymmen. liikunnan kautta ja sun mielikin voi paljon paremmin. Ja sä hallitset sun kropas ja kehos ja sitä kautta myös tuntuu, että se ehkä auttaa myös jonkin henkiseenkin hallintaan. Kyllä mä, mä, mä koen ainakin näin ja ja niin kun se oma urheilutausta tai liikkumistausta lähti ihan siitä, että, että, me pelattiin siellä meidän kerrostalon pihassa jätkien kanssa aina jotain fudista tai jääkiekkoa. Ja sitten vaan yhden pojan iskä sanoi, että hei, että hän pelaa tuommoisessa seuras jalkapalloa, että siellä alkaa tuommoinen naperfutis. Mm. Sitten se sama jengi roudattiin sinne ja, ja sitten tavallaan niin kuin, Kyllähän siinä käy niin, että kun sä riittävän monta kertaa käyt siellä paikassa, Joo. sulla tulee niitä hyviä kokemuksia, ja pitää, tulee, myös, tulee myös pitää, pitää tulla myös mm -hmm. niitä pettymyksiä, kun puhutaan niinku palloilulajeista, kaikki ei voita aina. Ei. Niin sit sua alkaa niinku ketuttaa ja sit, sit sä ootat sitä seuraavaa kertaa, että sitten mä voitan. Niin tavallaan mä kasvoin siihen ympäristöön, että mä rakastin kilpailla Mä vihasin häviön tunnetta, mutta mä rakastin sitä, ehkä enemmän kuin voittamista, niin sitä hyvää fiilistä, mikä tuli niin kuin, niin kuin tavallaan siitä, että tuli niitä onnistumisia. Mm -hmm. Ja tämän maailman niin kuin, ehkä se hälyttävin tilanne on, että ei edes puhuta liikunnasta, vaan puhutaan elämästä ylipäätänsä. Ihmiset ei koe onnistumisen kokemuksia. Niin ja sitten tavallaan pelätään liik liikaa näitä virheitä. Ja sitten virheethän on ihan, mulla aina opetettiin pienenä, että virheitä kuuluu olla, niiden kautta oppii. Et ilman niitä virheitä sä et kehity mihinkään. Ei, ja ei. sitten toinen, mitä mulla yritettiin aina opettaa, että et, et yritä nauraa niille virheille. Että jos on ollut sun oma moka, niin, niin opettele nauramaa. Kuka sulle opetti noin? <laughs> Koska ei, ei, tiedätkö, ei, ei hävityn jälkeen, niin minä joukkueen kapteenina, olisi leiponut lättyä niitä, ketkä siellä olisivat naureskellut. No mutta kyllä sä huomaat että välillä tunnella, että mä naureskelen. Ja se johtuu ihan siitä, että mä oon tehnyt jonkun mokan, mitä mä en tajunnut, ja sitten mä nauran itselleni huvittuneena siihen kuka tilanteeseen. Kuka opetti naureskelemaan? No varmaan omat porukat. Vähän niin kuin siis sillä ajatuksella, että, että, että välillä voi myös niin kuin niille omille virheille osata nauraa, varsinkin jos ne liittyy liikuntaan. Niin mulle opetettiin. No mutta se oli ehkä ihan hyvä opetus. Ja tässähän me ollaan tosi erilaisia, meidän taustat on tosi erilaisia, mutta... Koska pointti on siinä se, että niinku, niitä tulee ja niitä menee ja liikunta on aina, se on aina kotiin päin ja sille ei ole niin paljon merkitystä, että, että jos sä menet tanssitunnille ja muut menee oikealle ja sä menet vasempaa, mm. niin, niin tiedätkö, se on enemmän huvittava juttu. Joo. Ku, ku, tuosta... ku se, että, että, se olisi joku maailman loppu, että tämä meni nyt aivan reisille, että mä en osaa yhtään tanssia, että noin menee tohon suuntaan, mä menen tähän suuntaan. Hmm. Niin. Niin senkin osas asennotua sille kepeästi, että, että sä ylitit itseäsi sillä, että sä menit ja sä menit kokeilemaan sitä. Hmm. Ja se oli niin kuin kaikista tärkein asia. Ei se, että sä menit eri tahtiin kuin toiset. <laughs> niin. Mutta kaikessa mun mielestä elämässä Tärkeää on se, että ei pidä luovuttaa. Ei, ei, pidä, ei pidä tehdä jotain asiaa niin kuin vaan kerran, ehkä toisen kerran ja sitten todeta, että tämä oli ihan perseestä. Nyt mä puhun niin kuin liikunnan suhteen. Kyllä. Totta kai tyhmien asioiden suhteen ei kannata virheitä niin toistaa, mutta, mutta liikkuminen on niin tärkeä osa sitä meidän elämää kuitenkin, että, että jos me ei pystytä liikkuu, niin se rajoittaa meidän elämää tosi paljon. Ja terveys. Ja terveys ylipäätänsä, ja herra, se on, niin kuin, se on ää, yksi merkittävimmistä osista sitä niin kuin omaa terveyttä. Ja nyt kun puhutaan paljon mielenterveysongelmista, täälläkin on puhuttu muistaakseni jakso kaksi vai kolme, niin siellä tutkimus liikunnan merkityksestä mielenterveysongelmista kärsiville ihmisille, se on kiistaton. Mutta liikunnasta ei pidä tehdä mun mielestä myöskään pakottavaa. Se ei pidä perustua siihen, että nyt tuossa ohjelmassa lukee, että mun täytyy mennä liikkuu, vaan se pitää olla niin, että, että vitsi, tiedätkö, mä menen sporttailee, se vaan alkuun tuntuu vähän nihkeeltä, mutta sitten ihana, tiedätkö, sen tunnin tai sen jonkun kävelylenkin jälkeen, niin, niin vaan olla, heittää rennoksi, syödä siinä hyvin ja mm. nauttia elämästä. Niin, kyllä. Hei, ja täytyy tähän äkkiä, mun täytyy vielä sanoa, jos mun lopettamassa tätä meidän podii. Pikku hiljaa. Pikku hiljaa. Niin, mä voin kertoa mun omasta tästä tanssijutusta. Miten mä oon esimerkiksi oppinut itse vaikka tanssi jos haluaa harrastaa tanssia, mutta ei oikein uskalla lähteä tunneille. Niin, kerro vielä ennen kuin lopetellaan. Meillä koira niin, ja YouTube lapsia. on siis täynnä kaikkia videoita kaikki kotitreenejä, kaikki kotijumppaa, kaikkea zumpaa, mistä joku ohjaaja, niin jos ei halua lähteä minnekään kuntosalille ja haluaa silleen matalalla kynnyksellä aloittaa vain jostain ja kokeilla jotain ja saada vähän hienpintaa, niin toi on ainakin yksi superhelppo, että ottaa YouTubesta jonkun jumpana? Kyllä. Mua jäi ehkä vaivaamaan se, kun mä sanoin tuossa yhdessä vaiheessa, että kuntosalille mennään epäonnistumaan, niin mä tarkoitan sillä sitä, että moni ihminen lähtee liian isoin odotuksin sinne ja liian nopeasti antaa ikään kuin periksi, kun ne odotukset ei ole toteutuneet. Antakaa aikaa sille kuntosalille teitä päästä siihen tavoitteeseen. Älkää odottako kuuta taivaalta heti, vaan antakaa aikaa, löytäkää se palo intohimo siihen omaan tekemiseen ajan kanssa. Niin, matalalla kynnyksellä. Matalalla kynnyksellä. Me ei, kaikki ei tarvitse olla huippuurheilijoita. Kaikista ei tarvitse tulla kehonrakentajia, kaikista ei tarvitse tulla six-pack-vartaloisia, bikini-fitness-malleja, vaan kuitenkin kaikista tärkein juttu on se, että sun pään sisällä on hyvä fiilis. Sä koet olevasi itse niin kuin mm. ihminen, joka tykkää itsestään. Just näin. Hei, nyt meillä on tilanne päällä, vauva itkee, koira käy kuumana ja mun mielestä me saatiin ainakin jotain taputeltua tänään sellaista, mitä meidän pitikin. Saatiin, toivottavasti me saatiin motivoitua ihmisiä ja olisi, lisää, olisi ihana lisää kuulla tämmöisiä aiheita, mistä me voitaisiin keskustella. Juuri näin. Meille voi aiheita tiputella tonne Tero ja lissu Instagram-tilin. Onko se nyt niin kuin... Directive. DM. E Directive Message. Yes. Hei, kuulkaapas nyt. Me nyt. lopetellaan ja toivotellaan oikein mukavaa viikkoa Heippa. kaikille. Hei,